Morjesta. Hepokatti ja Tumstelee täällä kumpikin nyt. Avataan vähän arkkuja. Joo, ruvetaan meidän toista videoa tekemään. Availlaan tästä vähän se arkkuja pois. Ja sit olisi tarkoitus katsoa vähän jotain pro-pelaajien dekkejä ja kokeilla niitä, että löytyisikö joku sopiva dekki. Niin, meillä on TV-rojoille ja katsotaan joku... Mitä näitä nyt on? Sieltä otetaan dekki sitten ja kokeillaan. Mut ensin tavataan pari chestia. Joo, lähdetään chestistä liikkeelle. Free chesteistä. Onko se vaikka se? Katsotaan. Hogia. No siinä ei oo oikein nyt mitään mitä Näin. tällä hetkellä käytetty, mutta... Ei näistä ole Vähän mitään panitaan. odotettavaakaan näistä chesteistä ikinä, että Niin. kuva nyt autaa. Odotetaanko vielä tosta toi... Vaikka tämä, Silveri. Onko se vaikka se pois ja... Se tuo ground chesti ottaa vaikka kyllä. Otetaan samaa syssyä. Ei sekään mitään normaalista poikkeavaa. Täältähän sait sen minerin, että... Joo, Minerihan tuli edellisessä videossa Grand Chestistä. Se oli vasta 3. legendary, minkä on saanut Arkusta lopulta ostettuja, eli Ice Wizard ja Sparky on saanut aikaisemmin. Sama tuuri ei kyllä mulla nyt. Epikki tulee. X-Bobi yllättäen. Tärkein. Mitä ei tuu kyllä käytettyä. Ota noin vielä tosta. Avataan ne Gold Chestit vielä siitä ja sitten tarkoitus videon lopussa sitten avata Legendary Chesti, jos hyvin menee, ja tuo Giant Chesti sitten. Joo. Pois Legendaryn siinä toivos samalla. sitten. Legendary olisi siitäkin tarkoitus yrittää. En näistä nyt näytä mitään vielä ainakaan älyttömiä. Aivan niinku turhaa nää. Perus shittiä näköjään. Kyllä. Siitä sitten vähän se vaikka dynataan ja... Hogi pois käsistä heti. No voisi sitä mennä kyllä tuonne maailman listalle ja sieltä kattoo. Mitä tekee maailman parhaimmilta. Voidaan sinnekin mennä kattoo, joo. Katsotaan ketä siellä on tosiaan. Tuossa ykkösenä nyt olevan joku. Kato vaikka Susano. Kakkosena on 5245 pokaalia. Minkälaisella dekillä kaveri Mitäs pelaa? tän tälleen? Siellä on... Giant Prince yhdistelmä Poisonin kanssa. Pitäisikö kokeilla sitä? Toi Prince on niin vaikea mulle, että mä en tiedä. Katsotaanko toinen? Katsotaan joku toinen. Kolmas tyyppi. Siellä on kolmas kaveri. Ja No Hogia ja... Tällä tulee kyllä kovaa sauna, mutta... Joo. Koitetaan ottaa. Mä en Kokeillaan haaste vastaan, kokeillaan tällä digillä. en osaa Tää käyttää on yhtään. kuitenkin 3700 pokaalin peli, että... Pitäisikö näitä upata nyt vähän korkeammalle sitten? Rahakin löytyy sen verran, että siitä Upata. vaan. Saa ainakin XP tästä seuraavalle levelille, se on ihan hyvä. Kokeilla vähän se. Uudenlaisia hukkoja. Kympille saman tien tosta. Aika raakasti uppasi kyllä rahaa. Kylmästi vaan. Kylmästi. No se on X. Se on kyllä tuossa rahaa pankkiin. Prince vielä tosta. Niin. Jää on tärkeä. Sillä on hauska kikka. No niin, Kyllä. tää peli. Mä en tiedä miten käytetään, mutta Kokeillaan. Ground Chestikin aukeaa uusi. Jos saadaan yhtään ton veri alas, niin se on sen ajan murre sitten. Jos Mut niin yhden käy. sais ees. Vastaan tuli nyt joku Suoraan pitää näillä Kiinalainen. Archerin lähteä kävelemään taustalta. Tehdään näin. Sitten katsotaan mitä kaveri lähtee. Ice Wizardi. Sit lähdetään pumppaamaan. Pumppu maahan kylmästi. Saa nähdä Kohta miten ottaa ne iso möykeri tohon eteen. Ei tuu. Musketeerilla lähti aika jännä. Sitten me tehdään näin yllättävästi. Koska okipus jää. Katsotaan mitä se pistää sen. Ei oo Toi totta. ei toimi. Tuolla ei päästä mihinkään. Ei pääse yhtään mihinkään. Miksi se tuolla puolessa laittaa? Jaa. Se meni nyt. Tää on niin uusi chesti, et eikö chesti ku... No ei se mit... Se nyt meni vähän tuolle puolelle, mutta... Siitä se lähti. Ota Knightin jyyräämään täältä Porukka kattoo, että puolelta. mikäs vitun 3 tonnin mies tää on, kun saa pelata. Se on pikku vikoja. Archerit lähtee hiihtämään kun pois on niin. Kokeillaan mennä näin. Tää on ihan uusi dekki mulle, että Ei vittu. sano vähän niin neuvoja vaan jos perkele ottakaa Poisonista. Pois on se ottaa aika hyvin. Käydä siihen Knight. Se on kannoinkin laittaa tonne, mutta se jotain saa aikaa. Kyllä näyttää vähän siltä, että tästä ei välttämättä yhtään toveria Ei alas yhtään saada, yhtäkään. mutta se on vasta ensimmäinen peli tälle dekille, että ei se nyt niin vakavaa ole. Kun ei oo mineria teki, se sanotakaan pumppuja Kun poistua. on tottunut johonkin korttiin, niin se on vähän... Niin, ihan uusia kortteja käytössä. Ei se mitään. Mitä lähtee barbarit tohon Hogin eteen? Kokeillaan miten lähtee.
Eikö tääkin boostaa noita? Kohta sinne. Niin, en muista yhtään. Lähes menee. Siitä ne lähtee. No siellä on yllättäen valkyriä ja kanonia. Joo, eihän tästä tule. Ei vittu. Ei tuu yhtään mitään. Mutta ei se. Ei ainakaan pokaalit nousta tällä dekille, mutta... Ei hyvänen aika. Kaveri pistää Hogia ja... Sitten taitaa naamaan tullut. Hoki voi löydä muutalla nyt tonne, että... Kyllä se vähän boostaa barbareita näköjään, mutta kun tuolla on tuo vitun kanuuna ja... Ja valkyri iskee siihen kylkeen. Niin. Ei kyllä päästä yhtään mihinkään. Jos video pyöräisi, niin kyllä lähtisin vetälästä perit hyvin äkkiä. Ei se on mikään. Kannonia. Kyllä vähän vaatis vielä reeniä tällä dekillä kyllä. Kyllä. Rupeis pelaamaan. No, pääsi vähän nopeasti pelistä pois. Hogi jäi nyt vielä taakse. Joo. Hyppäsi heti yli. Peli on sillä selvä. Tällä dekillä ei kyllä tarvitse toista peliä ottaa. Ei. Kyllä jotain muuta. Pitäisikö minun vaikka kyllä toisella dekillä? Kokeile jollakin toisella. Tässä nyt kävi kylmästi. Pokaalit vaan lähtee Ei kävelemään. niin, kun tää on kyllä sivu. No vedä vaan siihen vielä. Mä Toinen vedän. matti siitä. Ei nyt vielä väärää paikkaa. Otan suomalaisen miehen. Katsotaanko Suomen silakkaa se näköjään. Ykkösenä Osteri Alkemisti. Miten silakka pelaa? Mirroria. On kyllä. Ei, kun meillä on niin huono level. Takkii tulee. Kaikkea. Se Alkemisti on aika kova suomalainen. Tää on tää Prince Giant Mega Minion combo. Ei. Se on hyvä dekki, mutta ei silleen osaa pelata. Sama on täällä. Osterillakin. Näköjään tuota nyt Mega Minion niin uutena korttina näyttää olevan hyvin käytetty. Pitäisikö mun näyttää vertailun vuoksi omaa dekkiä? Pelaa vaikka yksi peli omalla dekillä. Et jos sen Sitä ei häviää, ole niin, nähtykään vielä. niin, tämmöstä dekkiä. Laava on helppo käyttää. Kuka tahansa osaa. Lähdetään katsomaan tästä nyt saadaan jotain aikaa. Tässä me yritetään pumpusalla heti alas. Jos löytyy kädestä. Joo, 3 Skeletoni ja Knightti. Se lähtee hitaasti puskemaan. Se laiva hundi menemään. Katsotaan mitä Se oli vissi kaveri aika, keksii. aika huono käsi oli kaverilla, kun se rupesi eri aikaa laittaa. Barbarit torjuu Hogin aika näppärästi. Tuo Lightning ei kyllä kovin kummonen. Ei, 2 meni ihan niinku barbaria sai ja reisille. suorittan pummun. Baby Dragon tuohon perään. Jos tätä minionit, niin se iskee saman tien kiinni. Mutta ei tuu. Se on kyllä helvetin hyvä tän laivahundin takana just sanotaan minionit, mutta se pystyy Laittaa tuolle minionit puolelle. väärälle puolelle. Kyllä. Se kyllä maksaa silleen varmaan tän toverin kyllä. Se maksoi tän pelin. Mä otan pumputtaa nyt täältä. Tässä on kyllä hyviä aikaroita vaikka pumppaamat, se joutuu tuolla tappelemaan. Jep, siinä on oma aikansa siinä. Laitti lähti hiihtämään tänne. Saa hiihtää suoraan surman suuhun. Toinen pumppu siihen. Riskillä. Riskillä. Tuo olla kannattavaa. Kotsi... Se ei oo mitään hätää tässä pelissä. Niin. Ei. Kotsi juoksee Hogilla varmaan tänne puolelle. Barbarit tosi valmiina sitten. Sillä aikaa meitäkin lähtee Hondilla liikenteeseen. Kohta tulee... Goblinien perä tulee Hogi. Näköjään onkin nyt pisti tuolta puolelta yllättäen. Barbarit ottaa kyllä vastaan. Kyllä. Sekä nyt Lightningi, joka toveria nyt haavoitti jonkun verran, mutta... Nyt tulee Minion Hondinkin. Oletettavasti eliksiiri etuu aika raakasti kyllä nyt meidän puolella, että... Tässä ei paljon sananvaltaa kaverilla ole. Sinne nyt Goblinit jyystämään kans toveria. Hondi keskeltä. Uuteen hyökkäykseen. Uutta hundia vaan perään. Toveri ei pääse. Toveri tässä saa etekin toverita alas, mutta kun puskee vaan uutta hundia, niin se on vähän jumissa. On tosi vaikea tilanne. Ne on niin paljon eliksiiriä mun eduksi, että mä kävelen yli. Näin. Tänne ei kyllä tässä pelissä tuu pärjäämään enää. Ei mitenkään. Tää. Minnes toverit kaatuu kyllä tästä, jos ei ihminen vaan. Ja me ehditään niinku sen tornin sama tosta noin. Ja se on sillä selvä, ei mitään jakaa toverille. Se vähän eri tavalla toimii kuin tuo edellinen. Vaikka kyllä. Silver chest.
perus Silver Chestia. Eikä mä sitä avata noin Legendary Chesti ja Giant Chesti auki vaan. Joo, kylmästi vaan auki. Donataan tänne vähän kavereille noin. Avataan Giantti ensin. Joo, aloitetaan Giant Chestistä. Tää on... Nyt No. lähtee. Tuleeko mitään? Perusrahaa. Heti Joo. vitsiiskin. Kappale vitsiä, 30 megaaminia. Sitten jotain kommonia varmaan. 200 sen yllättää Ice Spirittiä, mitä tulee aina. Sitä on jo vähän liiaksikin. Sitä alkaa olemaan 2000 kortin edestä, kyllä. Täällä oli tämmönen tänään tarjouksessa. Legendary Chest. Se voitaisiin tähän. Inferno Dragoni. Avataanpa se nyt saman tien tosta. Toivottavasti tulisi Inferno Dragon, niin voitaisiin siitä vaikka tästä esittelyvideo, Näin kun on. pelata sitä korttia. Kokeillaan. Katsotaan, mitä se antaa. Lumberjack. Toinen Lumberjack. Ei nyt huono. Ei Oli mikään ihan- ois vaan kyllä huonompikin tullut. Niin. Ei tällä hetkellä ole pelaamassa Se pakassa. saadaankin upattua tosta saman tien. Tää on kyllä kova kortti, jos sitä osaa käyttää, niin Joo, 100 HP kuitenkin aika paljon. No. Tämäkin 30 lisää. kyllä. Eikö se ollut siinä sitten? Ei tässä videossa sen kummempia. Alkaa tulemaan sitten tiheämpää tahtia uutta videoa ja ruvetaan käymään vähän erilaisia dekkejä ja countereita läpi. Ja tarkoitus on myös testata Golemia, mikä tulee sitten, oliko nyt vähän yli viikon päästä. Niin Ice Golemia. Ice Golemia. Täältähän se Se näkyy siellä. Joo, siinähän se on. 9 päivää. Sitten seuraava kortti tulee. Siitä voisi tehdä videon vaikka. Ja Ja Ei siinä- Inferno Dragonista, kun saa Inferno Dragonin käyttöön, niin tehdään heti video siitä. Ja... kyllä. Ei muuta tällä kertaa. Jees.